Suosuuko Make vielä rannille? Näin. Ja vieläkin se on käyty kunnossa, mutta on se kyllä niin peikeen näköinen esitys jo tässä kohtaa, että ainakin tuo oikea ja vasen takapyörä on niin lintalla vuolla. Voi, mutta vielä se vaan liikkuu. Ihme ja kumma. Ja nyt alkaa olla sökö. Voiko tuo enää liikkua? Ei oo totta. Kyse aika vaikeeta on, mutta yritystä on kuitenkin kovasti. Erittäin harvinaisessa asennossa nuo pyörät ovat, ottaen huomioon, että auto on vielä liikuntakykyinen. Ja rampi, ja auto nurin!